Nyt on täällä tallin puolella Chaser kimpussa ja tsekataan minkä värinen tästä autosta oikein tulee. Silloin kun mä näin tämän värin, niin mä olin silloin, että hei vitsi mä haluun tän. Tän mä olin ajatellut, mutta silti siitä huolimatta mä katoin monta eri vaihtoehtoa ja sit kun ne vaihtoehdot oli rinnalla, niin silti karsiuduttiin tähän kyseiseen väriin, niin onhan tää nyt törkeä siisti. Tässä on nyt tosiaan tää lokari teipattu ja tää on tämmönen vihreästä vähän sinertävää taittava kiiltävä väri ja mä en malta odottaa kun sitä päästään tuossa edistämään ja hahmotetaan sitten vähän paremmin. Katsotaan, nyt mä aloitan ottaa tuosta ovesta teipit pois, siitä mä justiinsa otin tän verhoksen ja vanhat teipit pois, pinnat siistiksi ja lähdetään teippaamaan tätä itse ovea. Ja tosiaan kun mä väriin lähden miettimään, niin mä haluan semmoisen, mitä ei ole tullut vastaan vielä ainakaan niin kuin kyseisestä korimallista täällä Suomen päässä ja en oikeastaan oikein törmännyt missään maailmallakaan. Totta kai varmasti joku vastaavan värinen chaser löytyy, mutta Suomesta ei ainakaan toistaiseksi. Vaikka tässä vaiheessa vielä ollaan, niin mä sanon, että tästä tulee kyllä magea. Chaser kun on ylimaalattu, niin tosiaan kun täälläkin on listaa ollut paikallaan ja se maali on niinku no tuolla reunassa, vaan täällä paskaa välissä ja kaikkea tommosta, niin teippi kun tarttuu siihen, se lähtee siitä matkaa vaikka kuinka yrittää tai yritin lämmittää hyvin ja vetää just tohon suuntaan, mut kyllä sieltä satunnaisesti lähtee, että nää mä yritän nyt hiomalla saada silleen tasaiseksi. Koska teippi ei oikeastaan anna anteeksi. Tommosia mukavia pikkujuttuja. Tosiaan sain sen chaserin yhden oven kanssa teipattu ja tänä illalla olisi ajatus vähän jatkaa. Katsotaan jos otetaan jotain videoa kun lähdetään teippiin laittamaan siihen takaoveen mahdollisesti. Nyt on työpäivä. Ollaan autojen kimpussa väännetty. Asiakkaan 350 Z vaihdettiin uudet umpiot. Eli sinne tuli tommoset umpiot. Vanhat oli vähän kärsineet, täällä oli kosteutta kerännyt todella paljon, siellä on ballasti mennyt, täällä on joku reikä porattu umpioon ja tää on käytännössä vaihtokunnos, niin laitettiin sitten siihen uudet umpiot kiinni. Sitten tosiaan tää Skylle AC valve, tää on nimeltään tyhjäkäyntiventtiili. Niin tän otin irti ja tää olisi ajatus seuraavaksi sitten purkaa ja putsailla tuolta ja sen jälkeen niputtaa takaisin, vaihtaa toi tiiviste tohon, mutta joo, se olisi niinku työn alla. Tässä on tosiaan tuo vanha tiiviste, joka on kans vastaavasta leikattu ja siihen mä piirsin nyt ton minkä mä leikkaan tosta. Eli tuohan se tulee sitten ja tää menee imusarjaan kiinni. Siinä olisi nyt tää tiiviste tehty ja tää tulee tuohon, niin saadaan tää venttiili sitten uudella tiivistellä imusarjaa kiinni. Tällä aukolle ei tuu tohon reikää, mitä tuossa orkkistiivistettä katoin. Ja sitten tää, mikä tänne on aikaisemmin tehty, niin siinäkään ei ollut reikää. Mutta se olisi nyt sinne väsätty.
Eli tosiaan tohon imusarjan alle tulee toi kiinni. Ja kaksi letkuu mä sinne laitoin paikalle ja kaksi liitintä. Ja seuraavaksi tiivisten väliin 3 pulttia ja ne kiristää sinne kiinni ja voisi sitten kokeilla, että miltä toi tyhjäkäynti vaikuttaa. Nyt olisi osa laitettu paikalleen ja kokeillaan käynnistää ja katsotaan mitä se sanoo. Tässähän siis palaa toi moottorin vikavalkaan, niin pitää ajaa se vika ulos sieltä ja katsoa, että mikä sen aiheuttaa. Vähän tuntuu rötäävän toi, että pitää katsoa vielä siltä osin kondikseen. Sitten moottorin vikavalo hävisi ainakin. Nyt on venttiili putsas. Mä en tiedä, että onko sillä jonkinnäköinen vaikutus. Aikaisemmin se ei ainakaan hävinnyt. Mut nyt se on hävinnyt siitä. Siinä se nyt käy. Se on ainakin positiivinen, että toi valo hävisi. Mä en aikaisemmin sitä saanut sieltä vekeä. Tai en oo siis mitenkään edes tutkinut, että miten se saisi luettua sen koodin. Että miten vilkuttaa sitä ja mikä koodi olisi kyseessä. Mutta nyt se ainakin hävisi. Se on ainakin positiivista. Tän pitäisi kyllä saada vähän ajoa ja öljyt vaihtaa sinne koneeseen. Huolto tehdä ja käydä kokeilemassa. Kytkimen painelaakeri siellä ainakin ääntää silloin kun kytkintä käyttää, niin aski pitää irrottaa ja laakeri vaihtaa sinne. Avasin ovea tosta vähän, mä annan tän käydä tässä jonkun aikaa. Katsotaan jos se vikavalo pysyisi pois, niin olisi erittäin hyvä homma. Ja tuli just ilmoitus kans, että mulla olisi paketti postissa noudettavissa. Mä oon tosiaan tilannut turvavyöt, sit mä oon tilannut Meidekepin pussin, käsijarrukahvapussin ja sitten tänne takalasiin Killall Vipersin lasitulpat. Täällä kun on nää jätetty tänne, niin nää lähtee täältä pois ja sinne tulee lasiset tulpat sitten tilalle, niin saadaan siitäkin kliini. Tein eilen tullaukseen, maksoin tullit, niin mä en usko, että se on tänään tuolla postin puolella. Mut mä käyn hakemassa ja katsotaan mikä tulee ja asennetaan se sitten tänään mahdollisesti. Jos te oikeasti mietitte jotain vähän kulutteista autoa, niin toi Traktis on oikein hyvä valinta. Todella tyylikäs auto ja mun mielestä tosi mukava auto kanssa päästellä tuolla. Löytyy vakionopeuden sääri kanssa, niin tuolla motorilla on sitten aika lepposta vedellä. Paketin kävin noutamassa ja tosiaan takalasin tulppa. Tulpat, eli sinne tulee 2 kappaletta, tää tulee siihen pyyhkijätilalle ja tää tulee siihen suuttimen tilalle. No niin, nyt olisi otettu tää moottori irti ja vähän oli muuten tiukassa tää mutteri. Oli sen verran ruostunut kiinni, mutta oikealla aineella, oikealla työkalulla sitten sai sen irti. Mutta joo, se olisi pois ja seuraavaksi siihen sitten tulppaa paikallaan. Eli siinä on nyt nuo tulpat paikallaan ja onhan se paljon kivempi, kun siinä ei ole sitä tappia törröttämässä. Niin Et se on nyt poistettu siitä ja siinä on nuo tulpat tilalla. Nyt tosiaan tässä tallin puolella ja tässä on nyt toi kuljettajan ovi on teipattu. Ja seuraavaksi olisi ajatus, että mä lähden tätä paneeliin teippaamaan ja katsotaan miltä se näyttää sitten, kun tuo jatkuu tuohon asti. Voidaan me vähän tuossa teipata yhdessäkin. Mutta hei, mulle tuli paketti tänään ja tän pitäisi olla nyt toi puuttuva lokari. Eli tosiaan mulla sillä aikaisemmin tuli uudet etulokarit, leveämmät, mutta tuli 2 kappaletta oikeapuolimmaista. Ja reklamaation jälkeen tässä on lähetetty nyt mulle se yksi vasemman puolen lokari.
ja toisen oikeapuolimaisen mä sain sitten pitää. Että se nyt on pakuristekappale sitten mulle tai pahan päivän varalle, jos sille lokarille käy jotain. Lähdetään sun boksaa tää ja katsotaan, josko siellä nyt ois oikee etulokari. Lupaavalta ainakin näyttää. Takaovi vedetty ja nämä pultit laitettu toho. Mä totta kai vedän vielä tota itse ovea tuolta reunoista. Elikkä nämä reunat, ne tulee vedettyä vielä tuolla samalla värillä. Mutta mä vedin nyt tämän ovipalan. Mä teen kaikki pikku osat, peilit, listat, kaikki tämmöiset. Mä teen sitten, kun nämä isommat palat on tehty. Eli tänne tulee sitten semmoset suikaleet, mitkä peittää tuolta takaata. Mut joo, nyt on toi ovi tossa vedetty, kuljettaja ovi ja lokari. Rupee pikkuhiljaa hahmottaa tätä tässä autossa. Oikein hyvän näkönä omasta mielestä ainakin. Krauni meni tosta kaupaksi, asiakas tulee loppuviikosta hakemaan tän auton. Ja mä sain äsken ilmoituksen, että mulla olisi toinen paketti postissa. Turvavyöt tuohon Skylineen. Ja mä käyn hakemassa ne ja katsotaan, minkälaiset vyöt tuli. Ja miten ne matchaa sitten noiden penkkien kanssa. Postis kävi tosiaan paketin hakemassa. Katsotaan ne tossa, kun meidän takas firmalle. Kävi samalla reissulla hakee Benku päiväkodista. Benku täytti eilen 7 vuotta. Iso poika jo. Mikä fiilis? Hyvä. Aika menee helkkari nopeasti. Kouluun tänä vuonna. Eli siinä olisi autoa tuleva teemaväri. Keltaisella mennään ja ai vitsi, mä malta ottaa vaihdekepipussiin ja käsijarrukahvapussiin. Ne tulee kans aika samalla kuosilla. Ja katsotaan ne sitten. Toivon mukaan ehkä tällä viikolla ne pussit tulee ja saadaan vielä kiinni. Mut jos ei, niin sitten ensi video aikana. Näitä nyt te hahmottelee tonne penkkien kanssa. Tännehän on nyt vyöt niinku hahmoteltu paikolleen ja kyllä nää mun mielestä mätsää tosi hyvin tänne tummaa sisustaa, oikein hyvän näköiset. Laitan tosiaan samalla tavalla mitä Chaserissa joskus oli tuolla, että turvavyön omilla paikoilla, kiinnityspultit on vaihdettu sinne silmukkapulteiksi ja sinne tulee vyöt kiinni. Ja penkikiskot kun tulee, niin kiinnittää noi sivukiinnitykset, laittaa sitten omalle paikalleen kiinni. Et tällä hetkellä ei ole vielä ne kiskoja, mutta ne on hommattu, ne on sitten matkalla. En osaa yhtään sanaa, että minkälaisella aikataululla tulee. Sitten seuraavaksi niitä pusseja tänne, niin rupeaa olemaan aika hyvällä mallillaan tää sisusta. Pari videoa taaksepäin teipattiin toi kattoverhoilu, mutta tossakin kun on kangaspintaa pohjalla, mitä vasta se liima on, niin ei se teipin oma liima oikeastaan jaksa kovin hyvin pitää sitä. Täällä saattaa vähän tuntea jossain kohti, että se vähän roikkuu. Älkää laittako mun piikkiin, jos lähdette tekemään omaa autoa vastaavaa. Niin mutta noihin kaikkiin paneeleihin ja näin, niin siinä toimii erinomaisesti. Tuli käymään nyt tässä tallin puolella. Ajattelin, että katsotaan nyt yhdessä vähän, että millä mallille mä oon saanut tätä autoteippaamista. Ei tosiaan otettu tässä sen ihmeemmin teippausta videolle, mutta kurkataan, miten ollaan saatu tai miten oon saanut aikaiseksi. Mut siinä olisi niinku toi etulokari teipattu, etuovi ja nää takapaneelit. Ja siitä vähän jo hahmottaa, miltä tää näyttää, tää väri. Ja kyllä mä vaan dikkaan ja mä malta ottaa, että en saisi tonne niin sanotusti päivän valoa sitten.
mallailin vielä tota alkuperäistä siipeä, tai siis toi, mikä mulla oli tossa aikaisemmin, että miltä se näyttää sillä. Ja tota, joo. Siitä se pikkuhiljaa lähtee rakentumaan, ja sitten tota, tämän vasemman helmankin olin teipannut eilen. Heille työpaikalla tein sen. Nyt mä otin tämän vasemman movipaneeli mukaan ja teipin, niin tota, töissä jos on aikaa, niin sitten mä lähden sitä vähän työstämään. Ja tota, sitten täältä puolelta ja näitä isompia osia lähtee tekemään, niin pikkuhiljaa se siitä sitten hahmottuu. Mutta tota, heittäkää ihmeessä mielipidettä värivalinnasta. Katsotaan sitten ensi videolla, että paljon ollaan saatu aikaiseksi tän auton osalta. Ja mut se olisi nyt tää video aika lailla pulkassa. Erittäin iso kiitos, kun katsoit videon. Jos haluat katsoa jatkossakin tekemistä, laita kanava tilaukseen. Ja heitä kommenttia, jos jäi jotain mielen päälle. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Me nähdään taas ensi videon parissa. Tältä erää moro!